No niin, tervepä terve. Täällä Stupenolla 2 nyt pelaillaan The World Hardest Game version 1.0. Okei. Katsotaan, onko tää niin hankala. Ohissani se ei saa osua. Oi jumala! Voi herranjestas. Oi herranjestas. No, like a boss. Okei. Tuleekohan rakentamista tälle kentälle 5 kuolemaa äsken. Kuusi. Jumalauta! Oi helvetti! Muuten on tulossa, me käytiin Tietomaassa Oulun yhdessä nähtävyydessä. Tehtiin siellä kysymyksiä pikkasen, että voisitte katsoa sen, jos se saadaan tänne. No niin, yritän nyt ees pikkasen. Ei tuohon keskelle pääse mennee. Oi herranjestas. No nyt ihan pokkana nää. Ihan pokkana nyt läpi. Nyt. Mitä? Nyt mä vihaan tätä peliä. 18 kuolemaa. Voi jumalauta! Herranjestas. Mä en muista miten tämä vedettiin. Mä oon pelannut tätä pari kertaa, mutta mä en muista miten tämä kenttä vedettiin. Mä menen ihan päähän aluksi. Ui! Mikä? Voi herranjestas, no pitää aina kerätä tuo vitsin keltainen. Oi jumala! Miten tää vedetään? Oi! 28 kuolemaa. Mä oon vetänyt tässä varmaan. How this is possible? Mä tiedän, että joku siellä varmaan on vetänyt tämän pelin läpi, mutta kun minä en muista miten. Ei mun ennätyskään tässä kovin paljon ole. Voi herra jestas! Oi jumala! Voi herranjestas! Kakkoslevelä 38 kuolemaa. Tää on varmaan maailman ennätys näissä kuolemissa. Herra jestas! 44 kuolemaa! Häh? Et kutsu kuoruja! Mä
tästä ei sitten kovin pitkä tule, koska mä tuun rakeemaan tälle niin paljon, että mä nakkaan nämä mikit lattialle. Sitten nää menee rikki, mikit. Mä en ikinä tänne ne pidäkin. Mulla on tää mikki silleen rikki, että tästä eikö toista kuulokkeesta kuulu mitään. Joo. Toisella välillä 59 kuolemaa, nyt on 60 ihan varmasti. Ei tuu. No niin, se loppuu tähän, moi!